Huoltomies Janne. No, mitä? Rosputtokausi ohi. Joo, onneksi. Johan oli aikakin kyllä. Voi että kuule, otti lujille. Ottiko lujille? Mitä teit sen rosputtokausi? Jaha, mitä? Poika meitä yleensä tekee sen. No niin, hei Jani. Hei Pasi. Eurokaralli 2014. Oi, Mitkä mitkä? viilikset? Joo, ihan hyvät. Vaihelaatikko on juuri vaihdettu edellisellä viikolla ja sehän toimii kuin junavesi. No niin. Niin te kävitte vähän reenailemassa ja että toimiko moottori ja Sarettilaatikko. sarettilaatikko. No niin. On kätevää. 2013 Jani on ollut vähän hiljaa. Kerropa parilla sanalla, minkälainen kausi se oli. Se oli ihan sieltä ja syvältä. Joo. Keskeytyksessä ja keskeytyksen perään. Joo. Olisiko se nyt niinku maalitulo? Joo, pokaali. Pokaali? Kyllä. SM-piste? Kyllä. No joo. Me voitetaan tämä koko ajan. Niin. Nää nyt nauru. Ei, kun näin. Niin, siis niin se oli vaan tämmönen tahaton Joo. Hyvillä mieli. Kyllä. Joo, kaikki hommat hallussa. Joo, uutta alla on ja Niin, mitkä? venttilihatut. Venttiilihatut. Kuljettaja Petri Poima. Hei, Hei, miten menee? jännitti. Taas. Kyllä. Mistä asti sinua jännitti? 1965. Siitä saman tien rupesi jännittää. Kyllä. Kyllä. Kylmä oli se. Eurokaralli, minkälaiset tavoitteet olisi? Nyt panit pahaa. Kai nyt joku tavoite. Pakoputkeen tehty kittiliitos kestäisi maaliin asti. Aha. Nyt rupesi meitäkin jännittämään tällä huollon puolella, kun ei kittiä enempää. SM-osakilpailu, olisiko pisteille? No mulla on sille, että ajetaan nämä kaksi, tämä ja Oulu, ja sitten kun me johdetaan pisteistä, niin ensi vuonna AKK valmennusryhmää. Ja No. kiertämään Pösö 206 kappia, joko Englantiin tai Ranskaan, niin semmoset on tavoitteet. Joo, Italiakin sillä taisi olla mukana. Oli, mutta se Italia ei ole mulle niin vahva kieli kuin Ranska ja Englanti. Jaha. Lankamaa, legendaarinen erikois, kun se on ajanut monta kertaa, niin mitenkäs se, onko se nyt ulkomuistissa jo? Kyllä, mulla se nuotista oli se kartturi Moilasen Pasi, niin se on mulla antanut pari vinkkiä siitä pätkältä. Joo, muistaa joka mutkan jää. Muista. Joo. Siellä oli muun muassa nuottina ai saatana, ui saatana ja täysristeys. Vasen täys risteys. Eikö se oli täysristeys, vasen oli sen jälkeen vasta. Jaha. Yksi nuotti oli, että ajattelin minä sitä. No, mutta kartturihan lukee sitä, mitä toinen on käskenyt kirjoittaa. Se oli kummallista, kun minä en muistaakseni tämmöistä käskenyt, mutta näin siellä luki. Ai näinkö se meni? Joo. No, ei mitään, iloisin kuulumisia ja Voinko panna sumuvalot päälle? mitenkäs se nyt onkaan, tää Suomen laki? Se oli. Sumuvalo katkaisi. No niin, näihin tunnelmiin pätkältä, eikö lähöstä lisää? Selvä. Hei! Tulee seuraavaksi sieltä numero 24 lähtöpaikalle, eli numero 24 oli siinä Petri Poimaa, Tientukko Riising, Jani Poimaa siellä kakkoskuskin paikalla, eli näin siellä on Tientukko Racing, hän on tuosta, taisi olla Siilijärvi-Kuopio-akselilta jostain sieltä suunnasta, ja tosiaan Peugeot 206 XS Neste matkussa, Sev Europe Drive Oy X Partners Kuopiosta, Simetec-yhtiöt, Savon teollisuuspalvelu, noita yhteistyökumppaneita, eli hyvää rallipäivää kaikille, näin pojat sieltä toivottelevat, kiitoksia vaan, toivottavasti tässä kaikki nautitaan sitten hyvästä kisasta. 4, 3, 2, 1. Aja. Jaha, onko se juttu? Ja kokeillaan vähän pitoja. Vasen helppo, oikein helppo. Ja vasen helppo. Aukee. Ja oikein helppo. Vasen helppo keventää. Vasen täys. Miinus. Hyvä pito. Vasen eri. Nyppy vasen täys. Ahdas. Toistan.
vasen yli 90 ahdas. Bussipysäkkiä ja aittaa. Jatko vasen ja oikein helppo. Ja vasen 4 90. Toistan vasen 90 ahdas. Ja oikein helppo. Oikein helppo. Nyppy oikein helppo. Aukee. Nyppy 5 oikein helppo ylös. Oikein helppo ylös. Ja vasen. Täys miinus heti oikein helppo. Oikea. Helppo. Eri. Oikein helppo. Heti vasen helppo. Ja oikein helppo. Maali ennakko. Ja vasen eri. Ja oikein eri. Aika hyvä pätkä. Oli. Aja. Ja oikein 90. Toistan oikein 90. Kääntyy tästä. Ja vasen helppo. Oikein helppo keventää. Ja oikea eri. Vasen helppo, oikein helppo. Ja vasen helppo. Miten se peräydys tuolle? Näin nyt. Oikein eri. Nyppy 5 ja nyppy. Aseen jotain. Nyppy. Aseen. No. Ja oikein helppo. Ja nyppy vasen. Täys miinus ja vasen helppo. Vasen 90 taattuu tästä ja ahdas. Ja isolla tie. Oikein täys. Vasen helppo. Keventää. Heti oikein helppo. Vasen täys miinuksena. Jatkuu vasen helppo. Oikein eri. Vasen täys miinus alas. Oikein täys miinus. Nyppy oikee. Näytänä. Nyppy 100 vasen täys miinus. Jatkuu vasen täys miinuksena. Ja oikee täys miinus. Vasen yli 90. Toistan vasen yli 90. Isoa on. Nyt hajos jo. Mitähän tapahtuu? Jasko kytki? No voi vittu. Ei ole vetari. Ilahdutetaan taas huoltoon. Vetari. Kuinka paljon mahtuu pienen hiaseen, piraattitavaroita? Kuinka paljon mahtuu pienen hiaseen?
Elä saatana, hurja! Elä, ota jo pois, mies! No niin, Petri. No, Kesken jää. joo, haluatko tietää syy? Alue. Ahma meni auton yli. Ahma meni auto yli. Tästä se meni. Joo. Täällä oli, kato, tuolla jossain, tuolla se, tästä se meni tuonne. Tippu keula eteen, meni vetarin väliin, vetari poikki, ahma kuoli, auto tässä. No niin, no niin, no niin. Nähän pelasin kupsi ahmossa silloin Niin. 72-77. Taas mennään 1900-luvulle. Niin 1900-luvulla nuorisolle tioksi. Niin, kyllä. Sain 4 lusikkaa palkinnoksi. Eihän tästä nyt tule minkäänlaista motivaation puutosta tai... Ei, kun tilasin 2 uutta piikkipyörää tai vähän ajettuja piikkipyöriä, että toivottavasti ne on semmoisia, kun Timo on mainostanut, ruotsalaisen Timo. Niin. Jos ei oo, niin ei maha mitään. Timpan vika. Timpan vika. Niin joo, niin. Näihin tunnelmiin, milloin seuraava ralli, onko ajatuksia? Toivakas, maaliskuussa. Toivakas. Joo. Faniryhmä eikö sinne kokoontumaan? Kyllä. Vilkutaan vielä yleisölle. Hei! Hei.